Moro! Mun nimi on Turkkailija ja ajattelin tehdä tämmöisen video omasta pelikirjasta omalla kotiradalla. Kaveria innoittamasta ajattelin tämmösen väsätä, niin tästä se lähtee. Väylä 1 on tonne mettäpilli suora. Kori hiukan tommosella kallion päällä tuolla ja mä lähden ihan tommosella R-Pro Rynolla heittämään tosta. Mahdollisimman lähden koriin siihen, että hyvällä tuurilla saattaa jäädä siihen kalliollekin ja tässä tapauksessa se nyt jäi. No kakkosväylä on oikeesti vähän vaikeampi. Alku on suoraan ja sitten semmonen oikealla kääntyvä mettä, jonka jälkeen täytyy siellä vasemmallekin lähtee. Elikkä mä lähden ihan S-Linein PDn kanssa sitä avaamaan ja yritän saada mahdollisimman pitkälle sinne mutkan taakse. Sinne se lähti ja huomaa, tuli hiukan liian pitkälle tänne väylän oikeaan reunaan. Vähän hankala paikka lähtee heittää tonne korille lähestymistä. Mut parempi olla oikealla reunalla kuin vasemmalla reunalla. Tässä mä nyt sit lopuksi päätän heittää tommosella alivakalla R-Pro Rynolla tuolta puitten välistä tohon väylään ja sieltä sitten liutella sitten tonne korille. No siihen jääkin sit vielä tommonen 10 metriä puttia. Siitä sitten helppo työ laittaa. Väylä 3 on helppo neppi. Itse heitän sitä R-Pro Rynolla. Pienessä antsassa annan tonne ja sieltä se sitten yleensä jää siihen kori oikeeseen reunaan, mutta nyt osuu vähän jonkin puuhun ja se tuli tohon 5 metrin pienelle ylämäki putille ja putti lähti ihan hyvin, mut vähän liian ylös ja pari korttia. Väylä 4:ssakaan nyt ei oo mitään erityistä, ihan kapea alamäki, tosi kapea ränni. Mä lähden puttamaan tommosella loppuhakatulla JK-aviarilla ja sinne se nyt pyöri 7-8 metrin alamäki putille ja itse tykkään noita alamäkeen putata ennemmin vähän niinku haaraputtina, et jotenkin saa se paremmin osumaan. Sitten tullaan tänne Vaatilan avoimille väylille ja mä lähden tätä hakea tässä tommosella Star Destroyerien kanssa ja tässä on tii erittäin liukas, et siinä ei pysty oikein kaikki tehoja antamaan tähän avaukseen. Mut tarkoitus on pelata tuolta vähän hyssänä safety tonne. Mahdollisimman läheks tonne, siellä on tosit katajat noin 130 metrin kohdalla ja sitten lähdetään tavoittelemaan niin sanotusti väylän keskipaikettaa. Hiukan siinä nyt tukijalka petti ja ei saanut ihan kaikkia tehoja, niin se jäi hiukan vajaaksi siitä katajasta ja siitä jäi vielä tommonen haiseri heitto Champion Glow katorilla ja se ei sit jaksanut ihan tulla tuolta ojan ylitse, se jäi noitten puskien päälle ja tippuu ojaan. Siitä sitten OPn kautta putti lähestymistä sinne korille ja pokia korttiin. Väylä 6 on kans yksi haastavimmista täällä Luotilas. Normaalisti koitan heittää sitä nykyään forella, mut nyt siellä oli pieni tuuli, niin hiukan C-Linein FD:llä lähti liukan liikaa antsa kulmassa, niin se ei jaksanut tonne mutkalle asti ja siitä sitten pomppi tohon. Siinä on semmoinen 25 metriä ylämäkeä. Siinä nyt koitettiin vähän runata, mutta se jäi putti jäi tosi huonoksi, ettei saanut oikein spinni baarikorttiin.
Väylä 7 on fore-miehelle helppo fore-hysse tonne. Siinä on kapea alku, tiukka tunneli ja mullakin ei tosta viimeisen kulmapuun ihan siitä oikeasta reunasta. Vähän niinku kuksilla sieltä vielä kikkas tohon 8-9 metri pieni ylämäkiputti. Mut oikeutetusti niin ei tommosella kuksilla kuulu birdia ottaakaan. Nostopaari. Tässä mä lähden heittää Champion Rock 3 first runilla. Pienessä antsas tonne, sit se liitelee, se hiukan viettää tää väylä tonne oikealle ja hyvin tulikin tohon korjon tossa kallion päällä, niin se oli liukunut sitten tonne alas toi avaus ja siitä oli kiva sit kun viime väylällä missattiin tommonen putti, niin nyt sitten sisään. Väylä 9 on kans suora pilli. Yritän tonne rynan kanssa saada liideteltyä tosta aukosta, se pitäisi hienosti mennä sinne suoraan, mut nyt otti hiukan liikaa vasempaa linjaa tossa väylään ja otti oksasta semmosen kimmokkeet. Meni tonne vähän vasemmalle pyltsiin ja ollaan troublesseissa ja siitä lähdetään Zonen kanssa heittää. Mä käytän, siitä tietää, että jos on Zone kädessä, niin sit ollaan epäonnistuttu kyllä avauksessa ja se ei on niinku hyvä asia ikinä, jos on Zone kädessä. Mut joo, pienestä kikkiosumasta huolimatta päästiin tähän noin 12 metriä putti tohon ja tosiaan niin mä olen just vaihtanut puttereita, niin vähän on ollut hakusessa nämä putit, niin kun tässä vielä huomaa, että siinä jäi vähän puttikin käteen ja 4 metriä paluuputtia siitä pokia korttiin. L10 on haastava. Siitä tekee kyllä 3 helposti. Itse lähden hankkeet tuolta ylälinjoilta C-Linein PD2. Sillä pyrin osumaan, että lähtee väylään, niin nyt kävi tällä ja tuli aika lähelle tuohon koria ja birdia korttiin. Väylällä 11 lähden C-Linein PD2 kanssa painamaan. Yritän semmoista suoraa heittoa tonne pienessä hyssessä. Yritän sitä aina tonne ihan ikleputeille asti, et silloin on mahdollisuus sieltä ottaa skippejä sieltä mutkasta sinne rinteeseen ja päästä koittaa, mut nyt jäähti hiukan liikaa oikealle ja osui tuohon väylän oikean reunaan olevan puuhun ja avaus kikkas sitten onneksi tähän väylään, ettei kikannut autin puolelle ja lähdettiin pelaa ihan jokerilla tonne hyssiä sitten mutkalle ja tästä sit vielä putti lähestyminen korin alle, niin päästiin pälkähästä, että saatiin paarikorttiin. Väylä 12 lähden Champion Rock 3. Vähän oli vakahkolla ja lähden heittää sitä tonne pienessä antsassa. Nyt tossa lähti hiukan matala, niin kuin jäin kuuntelemaankin siinä, että kuinka paljon se mahtui kallioihin siellä kolista, mutta kyllä se siitä tuli tohon ihan hyvälle putille ja tossa niin putti lähti erittäin puhtaasti, mutta on ikävä kun ne aina kolahtaa tonne keltaiseen väriseen pantaan. Pari korttia tästäkin. Väylä 13 puhutaan ihan Uotila pakkokakkosesta, et sinne vaan rynolla pientä hyssäneppiä ja liutellaan se sinne korille, mut nyt lähti sen verran ujosti, ettei ei päässyt kiekko suoristamaan itse siihen korinalle ja jäi tonne vielä tommonen
Kympi haaraputti piti tosta yhden oksa yli vielä putata, mut korin katolle ja tästäkin pari korttia. Sitten on tämmönen helpohko par 4. Oli kyllä erittäin vahvasti tonne ylämäkeen. Ja siinä ei ollutkaan kaverin honorit. Aika vahva ylämäki tonne ja PD2 lähdetään painaa. Isot kaverit tässä pystyy ajamaan ihan korille asti ja mulla on pelikirjas ja parkkeerata vaan tohon väylän keskikohdille ja tässä nyt sit jäikin hiukan tohon sivulle, että joutui tommosen selkäkorille päin olemaan. Niin rinnalla vaan neppiä sinne, että annettiin pieni mahdollisuus feidata korille, mutta siihen se jäi sitten pari metriä. Birdia korttiin. Väylä 15 on hiukan muuttunut viime ajoilta, sitä on tiitävety taaksepäin ja tässä mä lähden ihan Champion Rock 3 hyssessä tonne. Mando pitää kiertää ja nyt lähti hiukan liikaa vasempaa linjaa. Kiekko jäi sitten tohon puolitiehen. Tässä sitten lähdin koittaa ihan rohkeasti ja nää oli näitä juttuja, mikä sytyttää tässä lajissa sitten, tuo taas se semmoista intoa lajiin. Sitten on väylä 16, mä lähden PD2 painaa forea tonne mettään, niin kuin huomaa, niin siellä ei ole oikeastaan niin kuin juuri mitään väylää, kun se tosta menee, niin sen jälkeen ei ole enää mitään väylää, että se on niin kuin ihan tuurin kauppa, mihin se menee ja tällä kertaa se jäi tohon. Oli erittäin huono lähestyminen ja puttia jäi vielä tommonen 10-11 metriä. Mut onneksi oli par 4, niin vielä sai siitä birdia kortti. Väylä 17. Tiukka metsäränni tai tommonen kurvi niin sanotusti, että sinne vaan rokia hyssässä ja katsotaan mihin liitelee ja sieltä se lähti ihan hyvin, et en oo siinä nyt hetken aikaa onnistunutkaan ja nyt tällä kertaa se onnistui ja siihen 3 metri nostolle. Väylä 18. Rynolla, alivakaa rynolla, ina hyssessä tonne väylän tuohon keskikohdille ja sit se taittelee sieltä itse, tai pitäisi taitella, tällä kertaa se taitto. Mut jäi vielä tommonen ikävä 7-8 metrin putti tohon. Tosta kun puttaa ohi, niin tulee helposti aika paha paluputtikin, mutta tommosen birdie oli kiva lopettaa. Et tässä oli mun niin sanottu pelikirja omalla kotiradalla ja mä haluan kiittää mun pelikaveri Mäksää ja ehkä jostain muiltakin radoilta voin tämmösiä videoita tehdä. Et oli ihan mielenkiintoinen kokemus. Kiitos vaan kaikille.